Hei, me ollaan Sanoma Proon alakoulun myynti. Meillä on tärkeää, että oppilas innostuu oppimateriaalista ja löytää oppimisen kipinän. Kauttamme saa painetut ja digitaaliset materiaalit. Ja me myös koulutamme oppimateriaalien käyttöönotossa. Vastaamme myynnistä alueellisesti, jonka vuoksi pystymme paremmin palvelemaan opettajia. Ollaan yhteyksissä ja pidetään huolta, että oppilailla on parhaat mahdolliset oppimateriaalit. Tavataan taas!